Hyvää joulua, tolmasuttua. Ja tää on semmonen vähän semmonen erityinen, koska mä en tapaa tuottaa mun palasta tätä veden luotata veden. Ja no, mä näytän nyt tällä videolla, mutta tällä videolla on ihan niitä ja mut juu. Mitä tyttää näistä mun innoista? Et mä en sinä mun jo nää valkisessa mun sitten päällä. Mitä tyttää niistä? Mutta mä menen nyt. Joten mä menen niitä taas vähän alemmalla ja mutta näähän. Minä vidon paljon. Avaatko oven joulun tulla? Joulun on jo täällä. Vai pidä ovesi visusti kiinni? Salvat on päällä. Noni, me ollaan lähellä puistoon Alepaa. Ja tohta mun vastavedejä tulee. Mä en tiedä vielä niiden nimiä. Mut entä vielä näytä tänne. Ne tulee junalla tänne. Ja ne on tohta täällä. Ja tota, no taas näette. Mutta mä pelaan Aman Assia tässä. Ennen kuin ne tulee. Tosta, no miis mä en saisi tää pelaa. Mut joo, nähdään tot. Mä oon tässä Alepan pihalla. Ja tota, ne, mun tastaveli tuli äsken junalla tuolta, ja tota, ne tulee tohtua tauvas, ne meni äsken ostaa jotain tarttia tai samasta. En tiedä mitä ne on minusta, ne tulee tohti. Päätetään totoita tehdä, jos me ei mitä ne nähtee, totti ja me lähdetään totti. Ja me aloitetaan jotain, mutta nähdään sitten, kun ne tulee heppa. No niin, nyt mun tavelit tuli, ja tässä ne on. Hei, no, tässä on Rotten. 27. Ja. Aapo. Ja. Myös tilattaa Viiti. Ja Veetu ja Rooter ja Aaponta. Mä sanoin, että mä tänään tekin video uusi puhelilla. Hyvästi iPhone 7. Ja se... Mä voin senti... 75 meni. Niin, mä voin laittaa sentin tähän videon alle. Sen ei Rooterin puhelimen, vaan Rooter näitä tänään vaan. Ja tota, ne tuli sitten ne puistolla junalla. Ja sanovat, että on ja... Niin, tuli uusi kanava. Niin. No. Darkness, pimeys. Darkness. Ei oo, mulla on myöskin uusi kanava. Darkness is right. Se, mitä tänään on sulla? Rocker Easty Gaming. Aha, niin otetaan näiden tahen tänään haltuun, mut me ei tiedä, mitä tehdään täällä. Vai? En tiedä, mutta näin josta, jos tuus. Video. Tiedäkää ja kommentoikaa. Selvä. Hyvä video. Ja kun katsotte tätä videoa, muistakaa tilaa Peter Veeti, muistakaa tilaa Rocker Eesti 127 ja Rocker Eesti Gaming. Ja seuraava video varmaan on Minecrafti MS Estonia. Tiedäkää, Veeti on hyvä kanava. Selvä. Tilakaa Aapo, hän on ihan kohta 20 tilaa. Ja mulla on tästä tilaa on, mulla on tästä taas tilaa. Totta joo. Kiitos mutta... katsoen, mikä se nimi on. Peeta, ja nähään. Tää oli Rocker Eesti 127 ehkä ja... Ja Veeti ja Peetu oli... ja... Veeti. Ja tämä oli aamukuussa aikana varmaan. No niin. Tässä on tää jouluittuna vuonna, että huomessa se vitos. Ei nelosluutussa. Tätä vielä paremmin, mutta tämmönen sitten on.
Nähä. Sitten kun minä olen Totohna. Noni, nyt mä tulin totiin ja mun toveri lähti äsken ja mä menen tottu jouluittuna tonne Tidesolle, puistolla on Tidesolle ja sit se jäi tuon 9.50, niin sanon jo joulutainen. Eli sen piti aloittaa siis tuulelta, tai niin mä luulin. Mutta ei aloittanutta, niin sitten ei, no, sitten ei aloittaa. Mutta ei saa aittaa, se voi aina ihan minun vaan. Ja sit se jäi mä laitan tän, taputan tän YouTubeen ja huomenna tulee nelonen. Mutta tähän sitten tuossa, mä oon siellä Tidesolla. Heippa!